Karjalaisten runojen vuosi on loppusuoralla. Viimeisiä runoille omistettuja tilaisuuksia on Petroskoin käsityötalossa vasta avattu näyttely. Sen avajaisissa kävi kuvausryhmämmekin. Suku virtää suolta maahe, vai virtää laula maahe. Sanat suussani suletaa, vakinat puhella he. Runoille omistetussa näyttelyssä esitetty vakavanhan Väinämöisen hahmo on helposti selitettävissä. Hän vaivuttaa näyttelyssä kävijöitä karjalaisten maailmaan, jossa runolla oli erityistä merkitystä. Näyttelyssä jokaisella on mahdollisuus tutustua runoihin käsityömestareiden töiden kautta, eikä suotta tapahtuman nimi on Kuule runo. Meillä on hyvin erilaisia töitä tässä näytelyssä. On eri aiheita nostettu esiin. Suurin osa niistä on omistettu Kalevala-epokselle. Se inspiroi monia käsityömestareita hienojen töiden luomiseen. Esillä on yli 50 työtä. Ne ovat koristemaalaus- ja keramiikkatöitä, kansanpukuja, puuleikkaus- ja huovutustuotteita. Näyttelyyn osallistuu mestareita Petroskoista ja Karjalan eri piireistä. Ikähaarukka vaihtelee hyvin suuresti. Nuorin mestari on alle 30-vuotias ja vanhin on yli 70 vuotta. Mukana on niin käsityötä harrastavia kuin ammattilaisia mestareita. Kun järjestäjät ilmoittivat, että tämä näyttely järjestetään, ajattelin, että runojen aihe on jo monille selvä ja taas otetaan se käyttöön. Kerroin asiasta tyttärelleni ja hän sanoi puolestaan ainoasta, jonka kohtalo on vieläkin hänen mielessään. Silloin avasin kirjan kuin ihminen, joka uskoo ihmettä eikä ole pelkää Karjalan asukas. Silloin runot osuivat suoraan sydämeni ja minulta tuli puku, johon on merkitty avattu kirja Ainon tarina ja Karjalan maamme historia. Näyttelyn rinnalla on järjestetty kilpailu, johon osallistuvat muun muassa käsityötalossa esitettyjä töitä. Jokainen näyttelyssä kävijä voi äänestää lempityönsä ihan paikan päällä. Tätä varten pitää vain kirjoittaa lappuun mestarin ja valitun työn nimen ja jättää sen suureen pataan. Olemme ensimmäistä kertaa pitäneet kilpailua, jossa jaetaan palkinnot. Olemme iloisia, että mestarit osallistuvat siihen, koska aihe on hyvin laaja. Itsekin osallistun siihen. Karjalaiset runot on suuri, mestareiden hyvin vähän käytetty aihe. Kilpailun voittajien nimet ilmoitetaan joulukuun puolivälissä. Ennen sitä jokainen voi tulla nauttimaan ihanien käsityöteosten kauneudesta ja antaa äänensä valitsemalle työlle. Julia Pitunova, Matvejka Pruškin, Alina Malešova, Viestit, Karjala, Petroskoi.